ajoilta. Tiedemme kylmät tunteet ja kauden ajoilta. Terveiset Petsamosta me kullassamme siis. Siellä varmaan vallassa on nukko hiis. Kiiveliöt ylhän Petsamon. Mittaamatta vielä ne on. Polku pitkä tunturille vie. Edespäin vain johtaa vain tuntematon tie. Lempivät laiha lihavaa, kansalla siellä yllä on turkispakkaus, vain turkiksissa hetku rakkaus. Jäämeren allot aina ryönet on, kylmän rantaan kylmän Petsamon. Edespäin ryntää hurje vahto pää, allot vain tanssii, vain niin kuin oisi hän. Iskelmä tähtiä ja tähti-iskelmiä ohjelmaa toivotellaan tervetulleeksi kaikki kuuntelijat oikein lämpimästi mukaan. Kuin myös toivotellaan oikein lämpimästi mukaan meidän taiteilijavieraamme, turkulainen muusikko, musiikin tuottaja ja monella tavalla musiikissa mukana oleva. Oikeastaan en tiedä kaikkea, mitä tästä taiteilijavieraasta kertoisin, mutta kyllähän te, hyvät kuuntelijat, olette jo monta kertaa kuulleet, mitä olemme puhuneet. Mutta puhutaan tämän tunnin aikanakin taas, mutta pitemmittä puheita. Ari Hakulinen, tervetuloa. Kiitos lämpimistä sanoista. No niin, ja paljon taas on, Ari, sinua tänne toivottukin ja sinun näitä tuottamia äänitteitä ja kyselty monta kertaa, että mitähän sieltä on nyt Ari Hakulisen tuottamana taas tullut. Ja tällä kertaa tosiaan sitten teille esittelemme täältä sitten Veli Lehdon äänitteiltä levytyksistä 1930 lähdettiin täällä Petsamolla. Jäppilän ja Tynnilän sävellys kuin sanoituskin ja Lindroos on tehnyt sovituksen. Tämä oli tämä vuosi 1930 ja sieltä sitten pyöritään lähes joka vuosi, päädytään vuoteen 1938. Ja täällä on minun edessäni oikeastaan täällä pöydällä 5 CD-levyä. Ja ne on nyt sitten nämä 5 CD:tä tässä paketissa, joka on saatavilla teille kaikille kuuntelijoille aivan vaan sitten tämän tuottajan Ari Hakulisen kautta. Ja mitä kautta sitten, mutta ainakin tuottajien kautta. Mutta mennään oikeastaan, Ari, mennäänkö Petsamoon vai mennäänkö suoraan oikeastaan tähän Veli Lehtoon? Melkein kannattaa lähteä siitä liikkeelle. Ja, no, Veli Lehto, lyhyt napakka nimi, oli
30-luvulla, kun jo alkoi tulla näitä sellakkalevyjä ja oli muutamia soittimiakin monessa talossa, niin silloin radio sitten alkoi soittaa tämmöisiä levyjä, että Veli Lehto ja Dalla P-orkesteri ja niin poispäin. Ja hän teki pitkän uran levylaulajana, mutta siis jos lähdetään ihan vähän aikaisemmin, niin hänen oikea nimensä on Viljo Lehtinen ja syntynyt Turussa vuonna 1904. Ensimmäinen päivä joulukuuta. Niin. Eli että hänellä on aivan oikea nimikin, ja tämä voidaan sitten kohta myöhemmin puhua tästä Veli Lehto-nimestä vähän enemmän, mutta jos tämmöinen suodaan, niin puhutaan tästä Viljo Lehtisestä, mikä on turkulainen alusta loppuun saakka, nimittäin hän syntyi Turussa ja sitten myös teki elämän työnsä täällä Turussa ja sitten kuolikin Turussa. Tämä oli se lyhykäisyydessään pähkinänkuoressa, mutta kyllä hyvin paljon tähän mahtuu tähän sisältöön sitten aikaa. Ja hän opiskeli täällä ylioppilaaksi, luki itsensä täällä Turussa ja hyvin musikaalinen oli se perhe, mihin hän syntyi, viisilapsinen perhe. Ja sitten hänen omat lauluharrastuksensa alkoivat Turussa kuoroissa, laulun ystävissä ja Turun NMKYn kuoreissa jo 20-luvulla. Mutta sitten on, kun lähdetään siihen 30-luvulle, niin sittenhän tässä alkaa tapahtumaan. Mutta minusta aina on tärkeää, että tämä alkupuoli pitäisi niin kuin ihmisten tietää, että mistä henkilöstä on kysymys. Ja Veli Lehtohan on vaan sitten taiteilijanimi, paremmin sanottuna salanimi, koska hän sitten teki näitä levytyksiä etupäässä Dalla P-orkesterin kanssa 30-luvulla. Samaan aikaan, kun hän opiskeli sekä Helsingin konservatoriossa, nykyisessä Sibelius-akatemiassa, ja sitten teologiaa Helsingin yliopistossa. Ja tästä tulee varmasti nyt tämä salanimi, että kun hän opiskelee papiksi, niin, ja Viljo Lehtinen, niin on se hyvä, että hän käyttää jotain salanimeä sitten tämmöisessä maallisissa äänityksissä. Niin, jos nyt ajatellaan tätä päivää, niin joskus nyt vähän ristiriitaisesti ajatellaan, että tällaiset hengen uskonnolliset laulajat niin laulavat iskelmän musiikkia, niin vähän ollaan niin kuin siinä. Mutta siinä aikaan varmasti sitten ei ole ajateltu sitä, että vaikka on pappi ja on tällaisessa papin virkaa hoitelemassa, niin voi silti käydä keikoilla ja laulaa iskelmän musiikkia. Niin, mutta tässä Veli Lehto, Viljo Lehtis -asiassa on sitten vielä se yksi erikoisuus, että hän ei ole koskaan esiintynyt Dalla P-orkesterin kanssa julkisesti missään, eikä tanssissa. Ainoastaan nämä levytykset hän on tehnyt Veli Lehdon nimellä ja sitten muuten elänyt aivan Viljo Lehtisenä. Tässä on aika suuri ero, että jos on jotakin oopperalauluja, mitkä myös ovat esiintyneet levyillä salanimillä, niin sitten he kuitenkin saman tien ovat julkisuudessa sitten esiintyneet jossakin oopperarooleissa omalla nimellään. Mutta eikö Veli Lehto kiertänyt minkään muidenkaan orkesterin kanssa, ei koskaan keikoilla, ei. Aina vain levylaulajana? Juuri näin. Juu, no se ehkä sitten saattoi vähän enemmän sitten antaisi vapautuksia niin, siihen. Joo, kyllä. Tämä on just se 30-luvun tämmöinen ahdas mieliala varmaan siellä opiskelussa myöskin, että siellä on erittäin arvovaltaiset opettajat ollut silloin siihen aikaan siellä Helsingin konservatoriossa, ja ne eivät olisi ollenkaan katsonut suopeasti, että heidän oppilansa, häntä opetetaan oopperalaulajaksi, niin hän menee niin. Ja laulaa iskelmiä. Niin, menee keikoilla laulamaan iskelmiä. No sitten olisin kyllä vähän ihmetellytkin, mutta ei mitään. Mennään ja jutellaan, Ari, sen jälkeen ja mennään musiikilla ja lauluilla otetaan. Kerro mikä? Niin sitten olisi varmaan tämä Öisen katulyhdyn alla -teos. Sama vuosi, 1930, ja Matti Jurvan sanoitus on tämä. Thank you.
ne käy kaikkialla. Säälimättä häntä runnellen. Mimälän akkunat täynnä loistoaan. Hällä vain puuteaan, älkä vierainaan. Ei sen katu lyhdyn alla. Kyynelhelmet hersyvän pyön.
Veli Lehdon kaikki levytykset 1930 vuoteen 1938 on koottu nyt sitten 5 CD:llä tällaiseen pakettiin, minkä on julkaissut Turun Tähtituotanto ja tuottajana Ari Hakulinen, ja tästä jo vähän mainittiinkin tässä aivan alussa. Ja täällä tämä samainen Ari Hakulinen on taiteilija vieraana ja Veli Lehdosta puhumme, ja tässä peräjälkeen kuunneltiin tämä Öisen katulyhdyn alla, mistä sanoin vaan, että Matti Jurvan sanoitus, mutta K. Rysterin sävellys. Ja Kivikauden mies oli sen jälkeen, ja siinä Jäppilä ja Tynnilä kummatkin mukana niin sävellyksessä kuin sanoituksessakin. Kivikauden miehessä oltiin sitten 1931. Mitäs Ari Hakulinen nyt, lähdetäänkö? No tästä varmasti sitten 31 tai 32 oikeastaan. Täällä katselin tätä vihkosta, mitä Ari, sinun poika, on hyvin, hyvin paljon kirjoittanut tänne, että 1930 ja vuoteen 1937 126 levytyksessä sinä aikana on veljetty. Kyllä. Ja sitten siis suurin osa näistä oli niin kuin Dallape-orkesterin kanssa, mutta sitten toinen merkittävä orkesteri on Tampereelle aikanaan perustettu Seminola, mikä sitten Cape Ryster, mikä oli äsken säveltäjänimenä, niin hän perusti tämmöisen orkesterin, ja sehän sitten jossakin vaiheessa muutti Kotkaan, kun tämä herra Ryster meni liiketoimiensa kanssa sinne. Ja mutta tästä Veli Lehdosta sen verran ajattelin kertoa, että just tämä 31-32 oli se aika, että hän silloin 30 sai muutaman kappaleen laulaa Dallape-orkesterin kanssa levylle ja opiskeli samaan aikaan siellä Helsingin konservatoriossa, niin sieltä hän varmaan sai sen kiinnityksen ensin tähän Dallapeen, mutta sitten on Ville Alanko, oikein kuuluisa levylauleja, minkä ura olisi ollut rakettimaissa nousussa vielä pitkään, niin kuoli. Ja todennäköisesti tästä syystä silloin etsittiin, että kuka korvaa, koska Jäppilä Tynnilä akselilta pukkaa koko ajan kappaleita vaan levytettäväksi. Ja siinä huomattiin, että Veli Lehto täyttää nämä saappaat, ja siitä sitten lähdettiin liikkeelle. Ja silloin hän levytti hyvin paljon Dallapeen kanssa, muun muassa enemmän kuin Jori Malmsteen. Et se on jo aika merkittävä saavutus Suomessa. Kyllä. Ja mennäänkö vähän nopeampaan tahtiin, Ari, seuraavaan lauluun, ja puhutaan sitten sen jälkeen, ja mikä otetaan seuraavana? Niin, tämä Keltaiset banaanit, mikä sanotaan, että sehän on aivan mainosmusiikkia siihen niin, aikaan kyllä tehty, ja kyllä siinä on perää, aivan perää. Tynnilä Jäppilä siinäkin sanoituksessa ja sävellyksessä tosi paljon, tämä Tynnilä ja Jäppilä tosiaan niitä lauluja siinä aikaan kyllä tekivät. Honduras rannalla, sen puhkahalla sannalla, on onnellisten kotimaa. Sen ruskeat nuo mulatit ja mulattien mamsellit, vain banaaneita maiskuttaa. He välillä vain maalailevat kasvojaan, ja hiuksihinsa laittaa kokos rasvojaan. He paljon banaaneita syö, ja siinä onkin päivän työ, sen päälle panjojaan he lyö. Kuin heillä, niin myöskin meillä, saa banaaneita syödä aivan kyllikseen. Jos jaksaa, vielä kympin maksaa, saa banaaneita tarjota myös heilalle. Vais banaaneita niitä olla saa, vais banaaneita syödä kannattaa. Voi sentään, siis kauppaan mennään, ei kympillä taas banaaneita ostamaan.
ympärillä on aavikon. Siel tuulet vain, tumina käy yllä ain. Kun aamun toi, purpuroi niin kulla voi. Taas tuulessa oi, aavikon laulut näin soi. Koskaan rauhaa saa, ah lapset aavikon maan. Kun kuumat tuulet vaan soi, ehkuvan kaipun ne toi. Iskelmä tähtiä ja tähti iskelmiä ohjelmassa. Täällä kuunnellaan Veli Lehdon äänitteeltä musiikkia ja tämän 5 CD:tä sisältävän paketin tuottaja Ari Hakulinen on täällä taiteilija vieraana. Tässä perän jälkeen tuli nämä keltaiset banaanit ja sen jälkeen Aavikon lapsia, sävel L. Lindgren ja Martti Jäppilän sanat, kuinkas muuten tässäkin. Tämä oli vuodelta 1932, eli nyt on edetty vuodesta 30 ja vuoteen 31 ja nyt ollaan sitten vuodessa 1932. Mutta Ari Hakulinen tässä nyt pitää itse vähän kerrata tätä, kun on vähän... En ole niin kauhean tarkkaan tähän Veli Lehtoon perehtynyt, mutta teiltä kuuntelijat on kyllä hyvin paljon tullut hyvin usein kyselyjä Veli Lehdon elämästä. Ja eikö niin, että vuonna 1927, silloin 23-vuotiaana, Veli Lehto täällä Turun suomalaisesta lyseosta pääsi ylioppilaaksi, niin lähtiköhän sen jälkeen sitten Helsingin aika pian opiskelemaan? Niin, hän kirjoittautui vuonna 30 niin Helsingin yliopistoon humanistiselle puolelle. Ja, samana vuonna hän pääsi ensimmäiset levytykset tekemään, että se oli aika kohtalo asia, että mä oletan, että hänet niin kun pongattiin sitten vasta Helsingistä tähän Dallapeen ja... Ja hän silloin opiskeli 3 vuotta, oli niin kuin tällä humanistisella puolella ja sitten varmaan sitten ne kiihkeimmät levytysvuodet olivat hänellä juuri olemassa edessä ja sitten hän varmaan jättäytyi sitä pois sitä humanistisen puolen opiskelusta. Mutta nämä vuodet on myös niitä, että Dallape kävi tekemässä levytyksiä myös Saksassa. Ja muun muassa siellä Veli Lehto on ollut mukana muiden runko-orkesterin jäsen, siis kaikki Dallape-muusikothan eivät sinne lähteneet, vaan siellä oli muutama runkosoittaja tekemässä. Ja se oli varmaan nuorelle miehelle niin aikamoinen ura sillä alalla siihen aikaan. Ja se vuosi 1930 ja juuri tämä 1938, nämä missä nyt ovat nämä levytykset, niin sen ajan hän sitten
olikin siellä Helsingissä ja sitten hän palasi Turkuun. Joo, no ihan tämä 30-luvun alku, niin en ihan ole tarkkaa tietä, tekikö hän Turusta käsin niitä opintoja siellä vaiko. Mutta sitten kun hän muutti siihen teologisen tiedekuntaan, niin sitten hän kyllä oli koko ajan Helsingissä asui. Ja ihan sinne vuoteen 1938 asti, kun hän sitten valmistui papiksi siellä, niin sinne asti kyllä sitten oli siellä loppuaika, oli kyllä hän oli Helsingissä. Ja sitten kun hän Turkuun sitten tuli, Turkuun hoitamaan sitä papin virkaa, ja eikö hänellä ollut sitten myöskin kouluissakin uskonnon opettajan ja laulun opettajan virkakin kyllä, koulussa. Joo, ihan luonnollisesti. Niin, kyllä. Monet papit, varsinkin tämmöinen musikaaliset papit, niin sitten tekivät sitten tämmöisiä sivutöitä. Kyllä. Siihen aikaan ja sitten se kuoro, niin kuin silloin alussa mainitsin nämä kuoroasiat, niin sehän oli sitten hänelle kaikkein tärkeintä papin viran ohella silloin heti 40-luvun alussa, kun hän sitten eri seurakunnissa, tuomiokirkkoseurakunnissa ja muissa seurakunnissa toimi pappina. Mutta ne levytykset sitten, ne loppui sitten ne siihen. Ne loppui kuin seinään silloin. 37 Dallapeen kanssa ja sitten ylioppilaskunnan laulajien kanssa tekivät ne suuren ulkomaan matkan Amerikkaan ja sieltä palatessaan sitten niin Lontoossa levyttivät sitten kesäilta kauniin kappaleen, missä soolon laulaa Veli Lehto. Viljo Lehtinen, siinä levyssä on, että Viljo Lehtinen niin, laulaa. Kyllä. Mikä sen, oliko sitten se... Se pappinaolo, oliko se sitten jo täällä Turussakin, tai ilmeisesti oli sitten jo niin tarkka, että sitten ne levytykset piti lopettaa, tai ilmeisesti... Sitä en tiedä, eikä hänen lapsensa, poika ja tytär, niin eivät sitä mainen, mutta käsitin, että hän kyllä vihkyytyi tähän pappishommaan niin paljon, että hän ei paljon... Niin, hän ei varmaan niin kuin puhunutkaan paljon koko Pelilehdosta, vaikka siihen aikaan kyllä Yle Radio soitti varmaan joka viikko jotain näitä hänen levytyksiään, hänen Dallapeen kanssa. Että siellä vaan puhutaan Pelilehdosta ja Viljo Lehtinen vaan myhäilee täällä Turussa. Niin, kyllä. Ja totta kai, jos ajatellaan, niin hän olisi voinut jotain tietenkin hengellistä musiikkia tällaista levyttää, mikä olisi ollut sitten, mutta eihän se vaan sitten ne levytykset. Kuorojen kanssa vaan, ja kyllähän noissa lehtileikkeissä lukee, että Viljo Lehtinen lauloi kuoron solistina ja tällä tavalla. Niin, ja hänen ja vaimonsa kanssa pitivät jotain konsertteja, mutta ei mitään levytyksiä. Kaikki nämä oli vaan tämmöisiä live-konsertteja, niin kuin nykyisin tavataan sanoa. Kyllä, mutta onneksi tänä aikana on sitten saatu näitä levytyksiä paljon ja tässä niin kuin nyt on sitten, sinä olet taas tehnyt hyvin, hyvin mittavaa, hienoa, arvokasta työtä ja 5 CD:tä on sitten Veli Lehdolta koossa tässä paketissa ja mennään arimusikilla ja mikä otetaan täältä? No se on nyt tämä Tango Seminola, mistä jo mainittiin, tämä Kape Ryster perusti sinne Tampereelle, niin hän on myös säveltäjä, paljon säveltänyt ja olikohan se 19 levytystä Veli Lehto levytti Seminola-orkesterin kanssa, jos nyt en väärin muista. Ja ne on tässä siellä sun täällä näissä 5 CD:ssä. Ja tässä mainitaan sitten, että E. Uotila on tehnyt tähän sanoituksen ja H. Sjöblom sovituksen ja vuodelta 1932, eli siinä vuodessa nyt ollaan vielä. Yön syön kiihkeästi lyö, kun tango suruinen soi mulle muistojen. Oi se minulla tuo kiehtovan etelän maasta. Rakastin sua yksin armahin,
oi se minua muistelmissain luonasi saan. Thank you.
Veli Lehdon levytyksiä kuunnellaan täällä ihan vuodesta 1930. Ollaan lähdetty ja päädytään vuoteen 1938. Nyt äskeisellä Jäämerivalssilla oltiin 1933. Hannes Konnon säveltämä ja Martti Äppilän sanoittama ja Eelin Ruus tehnyt tähän sovituksen. Ja täällä me jatkamme sitten tämän levypaketin tuottajan Ari Hakulisen kanssa tätä Veli Lehdon elämän kertaa. Ja täällä Ari, oikeastaan tätä paksua vihkosta täällä on hyvin, hyvin, hyvin paljon. 40 sivua. En ihan niin pitkälle vielä mennyt, mutta aika paljon täällä tosissaan on. Ja Markku Alpimaa, eli sinun poika, on tätä kirjoitellut ja melkoinen työ rupeama tässäkin, kun on etsinyt kaikkia näitä tietoja ja oikeita tietoja. Aivan. Siellä on tosiaan äänitysvuosia alun perin niissä levytystiedoissa, niin on vääriä. Onneksi matriisinumero, lahjimatan numerosarja aina sitten sanoo, milloinka oikeasti on tehty. Mutta ehkä semmoinen yksi mielenkiintoinen asia Dallapeesta. Niin voi olla se, että moni ei varmaan tiedä kuulijoista, että Dallapehän oli yhdistys. Se perustettiin yhdistykseksi todennäköisesti sen takia, että koska he itse järjestivät näitä tansseja, niin ne saivat pienemmän veron sitten tanssilipuista. Valtio sai vähemmän veroa niistä tanssilipuista. Ja se on aika mielenkiintoinen seikka sen takia, että se on sen aikaista verosuunnittelua. Nyt se on tämän päivän tämmöinen hittisana, verosuunnittelu. Niin se on siihen aikaan keksivät varmaan. Siellä oli juristeja paikalla myös, niin perustivat tämmöisen heti silloin 30-luvun alussa. Ja siihen se muistaakseni ne 6 muusikkoa tai levyyhtiön edustajaa tuli niin kuin alkuperäisjäseniksi, mutta huomionarvoistahan on se, että sitten vuonna 1934 siihen kelpuutettiin Veli Lehto, Jori Malmsteen ja Aimo Andersson, eli Aimo. Ja että he olivat siihen aikaan silloin hyvin nimekkäät laulajat, varsinkin Malmsteen ja Aimo, noin julkisuudessa, koska he esiintyivät sitten myös näissä tansseissa. Ja nyt minä en tiedä, minkä takia Veli Lehto esiintyi, mutta nyt minä siis oletan tätä verosuunnittelusta johtuen, että hän sai enemmän käteen niistä levytyksistä, kun se yhdistys maksoi hänelle. Todennäköisesti tässä on tätä verosuunnittelua, että kyllä ne on osannut silloinkin jo tätä verosuunnittelua, että ei se mikään tämän päivän idea ole. Verosuunnittelu ei sentään veron kiertoa. Ei missään nimessä. Se oli. Ei, se on kaksi eri asiaa. Kyllä. Mutta kyllä sitä sitten 30-luvullakin on näköjään osattu suunnitella tällaisia. Ja tällä oli sitten aika ikävä loppu, nimittämä verottaja alkoi tutkimaan näitä asioita ja se sitten teki päätöksen, että heidän täytyy hajottaa se yhdistys. Juuri, jaha, koska siinä huomattiin, että nyt sitä tosiaan meni sille kierron puolelle. Ja sitten oli taas palattava lähtöruutuun ja samat arvonlisäverot tai sen aikaiset huviverot kaikista pääselipuista niissä kuuluisilla pitkillä kesäkiertueilla, missä Dallapee kiersi 3-4 kuukautta joka ilta jossakin soittoa Aimo tai Jori Malmsteen solisteina, niin ne tekivät kyllä aikamoisia matkoja. No, näissä ei sitten Veli Lehto koskaan ollut mukana. Ajattelen, mitkä maantiet siihen aikaan oli. Heillä oli oma bussi, millä he kiersivät. Ja mitä oli matkustajakoteja, ei varmaan ollut joka kylässä edes matkustajakoteja. Että ne sitten asuvat melkein milloin missäkin. Kyllä, kyllä. Ja hienot, muistan Dallapeen hienot puvut kaikilla tosiaan, että he olivat viimeisen päälle. Joo. Että ja sitten tämä Dallapee-kirja kertoo muun muassa, että Jäppilä sitten kun oli välimatkaa seuraavaan paikkaan, esitymispaikkaan 20 kilometriä, niin Jäppilä juoksi sen auton perässä. Ihan totta. Joo, sehän on niin kova kuntoilija, pitää paikkansa. Siellä lukee tanssiorkesteri Dallapee-kirjassa. Voi. Ne oli, ja sitten monta valokuvaa on siitä, kun ne voimistelee, kaikki Dallapee-kaverit voimistelee aamuvoimistelua ja niin poispäin. Mutta mennään taas, millä mennään eteenpäin. Se oli tämä Singaporen Salli. Joo, ja nyt ollaan sitten, eikö pysytellään vielä vuodessa 1933. L. Lindström on tehnyt tähän sävelyksen ja Matti Jurva on tehnyt sanoituksen.
Sain Singaporen kaunis salli, kapakassa kun ensi kerran sun tanssiessa näin tytön kauan kaivatun. Sun muistollesi riemuiten aina mallien juon, kun muistan tuon onnen vuon. Kapakassa kun ensi kerran sun tanssiessa näin tytön kauan kaivatun. Thank you.
Veli Lehto, olette saaneet kuulla tässä Iskelmä tähtiä ja tähti iskelmiä ohjelmassa, ja vieläkin täältä olemme soittamassa yhtä laulua, mutta ei aivan vielä mennä aivan viimeiseen, vaan tässä peräjälkeen kuunneltiin näitä. Oli kerran pieni merimies, oli M. Majan säveltämä ja sanoittama, ja oltiin vuodessa 1934. Ja ihan viimeiseen ei mennä vielä, vaan Ari Hakulinen täällä tämän koko hienon levypaketin tuottajana. Ja on tuottanut kyllä niin monta, että niin kuin sanoinkin tässä ohjelman alussa, että oikeastaan en tiedä, että mitä tästä musiikin monipuolisesta ammattilaisesta sanoisin muuta kuin sen, että monella tavalla musiikissa mukana ja työ jatkuu, mutta tästä Ari Hakulisen työstä emme nyt tässä ohjelmassa ehdi puhumaan enempää. Nyt on ollut tämä Veli Lehto, mutta saatte kyllä kuulla Ari Hakulisenkin työsarasta tässä jossain vaiheessa. Mutta Ari, jos oikeastaan vähän mennään vielä siihen, että tässä 1930, kun Veli Lehto aloitti nämä levytykset, niin mikä on ollut aivan ensimmäinen levytys? Täällä me aloitimme Petsamolla, mutta Petsamo ei ollut varmasti ihan ensimmäinen. No ei aivan, mutta aivan siinä alkupäästä. Ensimmäinen kappalehan on semmoinen valssi, Koditon, minkä Kape Ryster on säveltänyt ja sitten Jäppilä Masa on sen sanoittanut ja sitten Erkkola sovittanut. Erkkolan nimeä en muista, että olisiko ollut Dalla P-orkesterissa, mutta kuitenkin niitä sisäpiiriläisiä. Et siitä lähti Veli Lehdon tarina. Ja kyllä se sinä aikana niin kyllä hakee vertaista, että siellä on, hän on ihan samalla viivalla Jori Malmsteenin, A. Aimon ja näiden aikalaisten kanssa 30-luvulla. Totta kai Malmsteenit ja Aimot sitten tekivät sitä uraa vielä paljon niin, eteenpäin, kyllä, mutta tässä on semmoinen tällä Viljo Lehtisellä Veli Lehdolla niin joku oma tarinansa, minkä takia hän lopetti sitten kun seinään tämän näiden tekemisen. Koko ajan hän siinä koko ajan on ollut kuoromusiikissa mukana, niin, aivan koko ajan. Kyllä, mutta kun tosiaan ajatellaan sitä aikaa, että tämän Turussaolon aikanakin, niin kuinka paljon tosiaan varmaan viikoittain radiossa tuli Veli Lehto ja tuli näitä lauluja. Ja niin kuin tässä sinun poikakin on kirjoittanut näissä, että varmasti suurelle yleisölle vasta 1970-luvulla tavallaan selvisi se, että kuka on tämä Veli Lehto. Ja hän vaan niin kuin sanoitkin, että hän vaan sitten täällä Turussa on ja yhäilee ja kuuntelee, joo, mutta ei tiedetty. Joo, mutta ajattelepa nyt, kun se oli 1970-luvulla, alettiin tietää, kuka on Veli Lehto, niin sen jälkeen tässä on kulunut yli 40 vuotta aikaa ja se on unohtunut uudestaan. Niin, kyllä. No, mutta sen voidaan sanoa kuitenkin nämä levymerkit, mitä siihen aikaan oli niin kuin vallalla Suomessa 30-luvun alussa, niin Homocord oli se suurin, mihinkä Veli Lehto levytti sitten myös Odeon levymerkeille. Ja ne vallat, totta kai siellä on kilpailijoita, oli muitakin, mutta sitten näissä kohdissa niin oli vaan nämä kaksi valtamerkkiä ja sitten tämä oikeastaan tämä klassinen puoli, minkä on nyt tämä sitten kohta kiinnostuneena kuulemme sen kesäiltakappaleen, niin sehän on tehty sitten tähän Westerlundin omistamalle His Master Voice-levymerkille, mikä oli hyvin kuuluisa klassisen musiikin levymerkki ympäri maailmaa. Kyllä. Onko sinulla muuten näitä Veli Lehdon näitä ihan alkuperäisiä äänitteitä? No kun minä en kerää niitä siellä kälvellä, niin minulla ei ole, mutta tiedän monta, kenellä näitä on ja ovat hyvin kiinnostuneita, että saisivat kaikki. Että voi olla, että olisikohan kenelläkään kaikki nämä levyt alkuperäisinä levyinä. Se on sen verran jakautunut noille levykeräilijöillekin. Kun tässä on niin paljon harvinaisuuksia, mitä ei ole varmaan kuultu sitten ensilevytyksen jälkeen tässä paketissa, niin niitä ei ole osattu kerätä. Että eikä ole ymmärretty niiden arvoa, niin kuin tänä päivänä ymmärretään niiden arvoa. Ei ole meillä täällä äänitarkkaaja Erkki Rantasellakaan. Ei ole näyttää, että ei ole kaikkia Veli Lehdon. Aivan, ei varmaan ole ainut. Kyllä jokaiselta ehkä joku
joku uupuu. Niin kun sitten tämä turkulainen sointukin, niin kyllä niin. Silläkin on omat keräilijänsä ja voi olla, että kenelläkään niistäkään ei ole kaikkia. Keräätkö sinä kuitenkin nyt, taikka oletko talteen laittanut nämä tuottamasi nämä CD:t sitten kaikki? No kyllä ne on. ei päästetä loppumaan, kyllä ne on olemassa aina. Niin, varmuusvarastossa. Ajattelin, että jos niitäkin sitten et ole kerännyt, ja niitäkin on melkoinen määrä, jos sen verran tästä Veli Lehdosta sivutaan siihen, että kuinka paljon jo olet tuottanut näitä? No näitä on aika nyt, paljon. Nyt Turun tähtituotannolta on nyt jo liki 80, ja sitten nyt kun tässä yhdessä levyssä on 5 CD:tä, niin. Että tässä kun sekin ottaa, kun sitten on tämä Artie-musiikki, mikä tekee näitä alkuperäisiä dallapeja ja, niin, ja elokuvamusiikkia kyllä. Ja tämmöistä, niin silläkin on jo yli 40 tuotetta, että kyllä tässä alkaa olla jo ihan kohtuullisen merkittävästä määrästä kysymys. No niin, kerro nyt, millä on hyvä lopettaa. No niin, tämä kesäilta haluaisin totta kai lopettaa siihen. Ja tämähän on kysymyksessä, ylioppilaskunnan laulajat tekivät kiertueen Amerikkaan. Ja siellä esiintyivät monelle arvovaltaiselle yleisölle ja musiikki-ihmisille. Ja sitten takaisin tullessaan Lontoossa levyttivät, olikohan se 13 kappaletta. Ja jos siellä oli mukana usein pari, 3 solistia ja yksi oli Veli Lehto. Hän ei ollut silloin Veli Lehto, hän oli Viljo Lehtinen vuonna 1938. Ja sitten tämä kesäilta on Selin Palmgrenin sovitus. Ja se muistaakseni traditionaali on sävellys, kun sanotuskin, kyllä. Niin tämä on kaikkien tuntema hieno, kaunis kappale ja oletan, että tästä tulee kyllä, tämä on niin mielenkiintoinen sovitus, että sitä tullaan kyllä kuulemaan hyvin monella radiokanavalla tämän jälkeen, niin hieno kappale. Siinä on oikeastaan Viljo Lehtinen, Veli Lehdon levytysuran päätös. Hienosti päättyy tähän kesäiltaan tällä kertaa tämä, ja tästä, hyvät kuuntelijat, tästä Veli Lehdon näistä äänitteistä tulette saamaan vielä kuulemaan monta, monta kertaa, ja olette toivoneetkin Veli Lehtoa monta kertaa. Ja näin oli ihan mukava muistella Veli Lehdon tätä elämän kaarta täällä tämän levypaketin tuottajan Ari Hakullisen kanssa, ja niin kuin sanoin, niin varmasti sitten Ari Hakullisestakin olette toivoneet, niin saatte kyllä kuulla, että mitä kaikkea uutta on tapahtunut ja tapahtuu taas sitten. Mutta näissä merkeissä menemme eteenpäin, ja Ari Hakullinen, oikein kaunis ja lämmin kiitos sinulle, ja kiitos taas tällaisesta hienosta kokoelmasta, Veli Lehdon kokoelmasta, ja onnea työllesi, se jatkuu. Kiitoksia. No niin, ja kiitos teille kuuntelijat.